Noi on hieno reikä. Ja sitten lentoaukko tuohon ja ripustaa oksaa oksan kautta ja yläviistoon reikä ja sitten tämä pohja on nätti tästä ottaa nämä naulat pois ja tämä tykästä pois ja tuo näin. Tuolta tuo pois ja tuohon pystyy tekemään vesikolot tuonne reunaan ja sitten vaan tuonne laittaa paikalle ja pukkaa naulakin tulee pönttö puhistettua paremmin, mutta on se helppo ottaa pois. Niin. Ja sitten nykätä tänne vaan ne nauloja vasta. Ja nyt lykätä tuohon nauloja, niin on nätti asettaa ja tämä on 32 mm talitintille ja kirjosietolle tämä. Tässä on sitten porattu 15 sentin, tässä on kottaraspönttö tämä. Niin rakenninpa tämmösen tässä, kun oli se 1 000 000 linnun pönttyä, niin rakenninpa tämmösen vehkeen tässä keväällä. Ja tällä on hyvä tehdä lentoaukko, kun 32 mm ja nämä eri kokoisia, niin yläviisto on tosiaan tuo lentoaukko. Ja vilvivanerista sääkestävästä katto ja ei se sen kummempaa. Näitä kun porrailee päivän, niin niitä on, ja tätä on rautakaupassa myytävänä tämmöstä reikäpaneeria. Siitä on hyvä laittaa tuo. Mihin riippumaan. Tässä voi käyttää nailonia ihan mitä vaan ja oksan takka, että ei tarvitse runkoa panna kiinni ollenkaan. Niin semmonen. Selvä. Ja 3 terää on tuommoista terää, niin 11 sentti on pikkulinnulle ja tämä on se 13 sentin terä, eli talitiaiselle ja